Ja sitten kaaratelevision koe, jossa mielenkiintoinen ja hyvin, mä sanoisin, tämän hintaiseksi autoksi Suomessa hyvin myynyt Volvo V90 T8. Ja tämä auto vielä näyttävällä R-Design-paketilla, joka tuo hienot panteet ja vähän ekstraa ja kunnon istuimeen ja pikkusen vaaleita tikkausta tuohon nahkasistukseen tai Alcantaran nahkasistukseen. Jos haluaa näyttävyyttä ja fiilistä, niin tämä R-Design on kyllä näistä niinku pakettivaihtoehdoista ja varustevaihtoehdoista mun suosikki Volvon mallistossa ja varmaan aika monen muunkin. Tämä V90 T8 on siis lataushybridi. Eli tässä akustoa lataamalla niin pääsee semmoinen valmistajan mukaan 40-45 kilsaa. Sitten se on ajotyylistä kiinni, että kuinka paljon oikeasti pääsee toihin lukemiin. Varmasti on mahdollista päästä, jos oikein niin kuin pihistelee ja ajaa maltillisesti. Todellisuus sitten kaasun käytöstä riippuen on varmaan just siellä 30-40 kilsaa riippuen siitä, että mitä sitä kaasua painaa. Tietysti sähköllä kulkiessa niin sähköpolinta painaa. mutta on kyllä upea tämä voimalinja, että on Volvo tehnyt hyvää työtä. Et tässä on noin ominaisuudet on kyllä erittäin korkeatasoiset ja tällä on erittäin miellyttävä ajaa. Ja jos siellä niissä ensimmäisissä T8-versioissa oli pientä sellaista kulmikkuutta bensamoottorin vaihteiston ja sitten sähkömoottorin niin kuin yhteispelissä, niin se on kyllä saatu hiottua nyt aika hyvin pois. Tämä on erittäin niin kuin huomaamatonta ja pehmeätä tämä meininki. Ja myös se, mikä huomioarvosta, niin vaikka akustossa ei olisi virtaa, eli ei olisi ehtinyt ladata, niin silti tämä hyvin paljon menee sähkömoottorin voimin, niin kuin esimerkiksi tällä hetkellä. Eli se järjestelmä on tehty silleen, että hyödyntää mahdollisimman paljon niin kuin akustoa kuin sähkömoottoria ja tätä järjestelmää niin, tällaisessa kaupungin nopeuksissa niin enemmän mentä sähkömoottorilla kuin polttomoottorilla. Toki tietysti tässäkin tapauksessa niin se kaasun käyttö on ratkaisevaa, että jos tossuttelee, niin silloin se bensamoottori on siellä mukana, mutta jos ajaa kevyellä kaasulla, niin silloin päästään hyvinkin niin kuin paljon kaupunkiliikenteen sähkömoottorilla. Ja sitten tietenkin tämän niin kuin voima ja reagointikyvykkyys niin kuin ohitustilanteista ja liikelähdössä on aika huimaa, että se on kyllä niin kuin suorituskyky on kohillaan ja täällä on erittäin hauskaa ajaa ja autona tämä ei niin kuin mun mielestä kumminkaan niin kuin houkuttele semmoiseen rajuun ajoon, joka on niin kuin hyvä asia, ajatellaan normaalia ajamista, vaan enemmän se on se mukavaa miellyttää pehmeeseen tämän tyyppiseen ajoon, mitä nyt. Mutta tässä on tosiaan niin kuin ominaisuudet sellaiset, että täällä on niin kuin helppo ulosmitata niitä tehoja, mitä on tarjolla. Eli tässä on ohjaus erittäin hyvä, tarkka. Tässä on alusta todella ensiluokkainen. Se on mukava, mutta se on myös tarkka ja se on reagoiva, joka tekee sen, että tässä voi oikeasti niin kuin nauttia sitten ajamista, jos siltä tuntuu. Ja tämä auto tuntuu ajaessaan niin kuin itseään pienemmältä. Vaikka tämä on valtavan kunnen laiva, tämä V90, niin tämä on tosi ketterän tuntunen kuskin käteen just tällä voimalinjalla ja näillä ominaisuuksilla. Erittäin korkeatasoinen ajamisen tuntuma ja ymmärrän kyllä tosiaan sen vallan hyvin, että tämä on myynyt hyvin ja tästä ollaan oltu innostuneita. No sitten jos tätä autoa näin muuten niin tämä Volvon nykyilmehän on se, mikä jakaa varmasti vähän mielipiteitä. Toiset tykkää, toiset ei. Toi perä on sellainen, joka varmasti kanssa niin kuin on vähän niin kuin toiset tykkää, toiset ei. Mun mielestä tämä näyttää niin kuin tyylikkäältä ja se niin kuin matala ja leveä yleisilmä niin tekee sellaisen niin kuin hyvän fiiliksen autoa ja tykkää tästä ulkonäöstä. Ja sisätiloissa niin tämä on erittäin korkeatasoinen. Vielä tässä tämä R-design niin kuin nakkaa ja tikkausta ja näin, niin tuo sellaista ekstra positiivista fiilinkiä ja tämä hiilikuitusomiste. Ruutu toimii hyvin, siitä on helppo hoitaa asiat. Ja sitten tässä on vielä niin kuin lisänä hudinäyttö makeen tämmöisen näyttöpohjaisen digitaalisen mittariston lisäksi. Ja tässä autossa on niin kuin hyvin kattavat varusteet, muun muassa tämä upea Bowers & Wilkinsonin musiikki. Laitteisto tai kajutin järjestelmä, joka tuo kyllä tosi tukevat soundit tänne sisätiloihin, joka tietysti on mukava asia. Joo, että erittäin
positiivinen tapaus. Ja sitten jos vielä näitä tiloja, niin tässähän on erittäin niin kuin isot tilat. Perhekäyttöön on iso tavaratila, on iso ohjaamo. Isot tilat tuo takana, 3 aikuista mahtuu ihan hyvin tuonne noin. Ja tavaratilaa mahtuu. Sitä tässä sanonut, ja kun olen tehnyt noita hakuja tuonne nettiautoon ja tänne Kaartelys ja YouTube-kanavalle, niin että jos nyt sitten oikeasti perhekäyttöön hakee sitä isoja tiloja ja noin ominaisuuksia, niin kyllä farmariauto on edelleen niin kuin erittäin niin kuin hyvä valinta. Et City Mastereissa sitten kumminkin usein se pituus on vähän maltillisempi. No tässä Volvon tapauksessa tietysti XC90 on valtava laiva. Ja pesee tilojen puolesta vielä tämän V90-senkin, ainakin melkein, mutta toki tietysti hinta on sitten erilainen. Mutta vähän edullisemmalla hinnalla saa sitä tilaa sitten farmariautossa. Ja sitten ajaminen, niin kyllähän City Mastereissa on se mukavuus ja se korkea oleminen ja sen kautta tuleva turvallisuus. Mutta sitten niin ajamisen dynamiikka ja ajamisen tuntuma on kyllä parempi, jos mennään niin kuin ihan absoluuttiseen vertailuun, vaikka nyt tässä tämä V90 vastaa XC90, niin kyllä tämä pesee XC90 niin kuin siinä ajamisen dynamiikassa. Toki tietysti mukavuudessa voi sitä asiaa olla hieman toinen, riippuen mausta ja painotuksista. Joo, mutta että on kyllä kiva auto, että muutamia mustutuksen paikkoja ja nyt on niiden vuoro. Ensimmäinen on että yllättävän niin kuin sehän ei ole häiritsevä, mutta yllättävän paljon kumminkin tulee rengashuminaa tänne sisätiloihin. Että sitä tulee vähän tuolta takaa niin kuin tavaratilan kautta ja sitten jos tässä on hyvin leveät matalaprofiilit renkaat, niin se tietysti omalta osaltaan niin kuin renkaat, pyörät, joo, niin se omalta osaltaan sitten vaikuttaa siihen. Mutta on kyllä näin niin kuin sähkölaajettaessa hiljainen, mutta sitten se rengashumina tulee sieltä jo 60 niin kuin kurviin ja sitten vaan niin kuin kasvaa mitä kovempaa menee. Ja sitten toinen on tämmöinen bugi, joka löytyy tästä autosta, voi olla ihan yksilökohtainen juttu, mutta tuolla hudinäyttö, ja kun mä lähden liikkeelle, niin se on aina tuo ihan ylimmässä asennossa, jolloin mä näen siitä ihan pikkusen oikeastaan näkyy niin kilometrin tunnissa, eli KM/H. Ja mä siirrän sen täältä asetuksista alas itselleen sopivaan asentoon. Ja kun mä lähden seuraavan kerran liikkeelle, niin se on taas siellä ylhäällä. Eli jonkunlainen tämmönen pikku bugi. Ehkä jollain päivittämisellä sitten pääsisi siitä ongelmasta. Ja sitten yksi semmoinen juttu, joka nyt on vaan niin fakta, että et jos ei ole niin kuin latausmahdollisuutta tähän autoon, eli ei ole itsellä laturia tai ei ole työpaikan laturia, siis niin kuin latausasemaa, niin eipä tätä tule ladattua. Silloin se niin kuin hyöty tästä hybridijärjestelmästä, tai varsinkin niin kuin ladattavan hybridijärjestelmästä, eli latauksen kautta tulevasta niin kuin kulutuksen alennuksesta, niin ei ole niin todellista tietenkään. Mutta että mullakin on se omassa taloyhtiössä, että kun kysyy, että saako asentaa omin kustannuksin ja hoidetaan niin, että hoidan kaikki sähkönkulutukset näin, niin yksilöiden vastaus ei. Eli ei mahdollisuuksia, ja se on tietysti niin kuin varmaan aika monella taloyhtiössä tänä päivänä vielä se haaste. Ja se on tietysti se, mihin toivottavasti tulee niin kuin tulevaisuudessa korjausta. Ja asenteet ja ajatukset muuttuu, mutta toistaiseksi se on niin kuin todellisuutta ja varmaan aika monella. Ja toivon, että se asia muuttuu pian ja myös omassa taloyhtiössä suhtautuminen muuttuu ja on mahdollista sitten asentaa latausasema. Mutta tosiaan sen se vaatii, että ja lataaminen on sen verran hidasta, että kauppakeskukseen menee tunniksi kauppaan, niin ei sitä tule kuin se ihan siis semmoinen niin kuin muutaman kilsan matka niin latauksessa. Että se vaatii sen yön yli lataamisen tai sitten sen työpaikan aikana, työpäivän aikana lataamisen, että siitä on iloa. Mutta onneksi tämä järjestelmä on tosiaan sellainen, että tämä kyllä niin kuin hienosti ottaa tuon sähkömoottorin käyttöön. Ja täällä on niin kuin siinä mielessä niin kuin tuntuu siltä, että ajaa taloudellisesti, vaikkei lataiskaan. Tämä tosiaan menee paljon tuolla sähkömoottorilla. Jees, mutta erittäin hieno auto ja yksi niin kuin suosikkieni tässä hintaluokassa, ihan ehdottomia suosikkieni. Että tässä ei ihan hirveästi ole niin kuin vikaan hinnoitus tässä autossa, vaan hyvinkin paljon positiivista. Semmoinen tarina. Kiitos, kun katsot näitä
Kaartelevision koeajoja, ja jos tykkäät näistä, niin pistä ihmeessä kanavatilaukseen. Palataan. Moro moro.